vituttaa. Nyt olisi niin hyvät lehet. Ja koivussa tekisi vastoja, mutta Niin. ei uskalla kylpeä saatana. Sitten on jalat niin kipupeet. Niin ei se hyvä ole se. Aika paljon porukkaa. Joo. Suomalaiset on aina käyttänyt vastaan niin kauan kuin se sauna on keksinyt. Eikö se tästä ihan käy? Kohta. Ei ole pitkä mutkinen. Tuulista. Asfalttitie. Niin, tai siitä erikoinen tilanne. Ei ole puomiakkaan laitettu osa tästä. nuorista sanoisi, että kun siellä on vaan niitä palveluita. Ei siellä ole pankkeja, ei ole mitään. Oi, vittu mitä kiviä. Meillä on iso talo. Ihan siltä lajista saa. Tulee nuoria ihmisiä. Ottaakohan tuo kiinni? Ei se ota kuin tuolta ihan lajista ajaa. Sen jälkeen minä haluan olla vaikuttamassa. Sen jälkeen ajetaan Aina tulee ne paha kohta tuo. Muualta Näytti niin pahalle se yksi kivi. Joo. Iskee lommat. Vai maasto ajo video. Ihan vähän karsinut noita puita tosta. On ne jotakin tehty. On tässä sen verran liikennettä näköjään. Varo minun silmälasit on sun jaloissa. Älä liikata jalkoja, minun silmälasit on siellä. Ai jaa. Tippu justikka. Tärryttää niin, että lähtee. No särkyy helpolla nolla sitten. Iloisin kuulemina näkemissä tarvitsee No hei, Pohjanmaalta. Kun olen kuunnellut tuossa Sämläni kanssa kuinka monta vuotta, niin mä oon ajatellut, että pätkikö mua vai tökkikö mua, kun puhutaan kansalaisista. Vittu, jos se auto lähtisi No, liikenteeseen nyt. Aika huono homma. Se on. Ei kukaan antanut meille mitään, me tehtiin itse ja meidät pandit tekemään. Kaikki lähti kotua, viikon. Tää rinteeseen. Ja kaikki se Mäkin lähti. poromeen poromeen ainakin. vuoksi. Isä ja äiti sai jäädä vanhustenrauhassa, vaan ei pyytää mitään. Isällä ja äidillä oli 7 likkaa, 3 poikaa. Ja kaikki elää hyvin. Yhtäkään äärellä likoilla ollut, koska isä hoiti. Minähän olen 15 vauva, kun isä ei päätynyt sorto tekemään lisää. Niin